Hello. Uutta sovitusta ei välttämättä voi odottaa ihan lähipäiville koska. Mä olin taas eilen hiljattain. Ja mulla on aikomus tehdä siitäkin semmonen video kuin hevosterapiaa osa 2. Joka tapauksessa tämän jakson aiheena tulee olemaan uusavuttomuus. Mun mielestä uusavuttomuutta mietitään aika lailla niin kuin sen kannalta, että ei osata tehdä jotain tiettyä asiaa. Siihen omaan osaamattomuuteen ja tietämättömyyteen niin kuin herätään vasta silloin, kun muutetaan omaan kotiin tai silleen. Mun mielestä kyse on kuitenkin myös laajemmasta ilmiöstä. Kuten vaikka siitä, että pelit valtaavat lasten elämää. Vanhemmilla ei ole aikaa, kun elinkustannukset on niin isot, että pitää tehdä niin paljon töitä, että lapsiin ei jää yhtään aikaa. Ja sit päädytään kaiken maailman niin kuin hätäratkaisuihin, että laitetaan ruuat lasten puolesta ja joskus autetaan kotiläksyissä. Ostetaan lapsille ihan mahtavia lahjoja, kunnes aikuisena totuus iskee. Ja se totuus iskee päin pläsiä sitten. Se ei ole pelkästään sitä, että mitä asioita sä et osaa. Se on myöskin sitä, että millaisia käsityksiä sulla on elämisestä ennen kuin sä oikeasti alat itsenäisesti elämään. Ja valitettavan usein käy niin, että sun käsitykset eivät kohtaa todellisuuden kanssa. Yksilöstä ja kaveripiireistä riippuen tämä voi olla aika vakavanlaatuinenkin ongelmakohta. Ensin sä lapsena totut ajattelemaan, että kaikki on mahtavaa ja siistiä ja kaikki on saavutettavissa. Ja ennen kaikkea niin, että sä oot niin ainutlaatuinen. Meidän pitäisi jotenkin miettiä uudelleen tätä, että miten me kannustetaan nuorempia sukupolvia. Koska jos sä kohtuuttomasti jankutat niille, että kuinka hyviä ne on kaikessa, niin niistä tulee vaan kohtuuttomia narsisteja. Mutta aloitetaanpa nyt ihan simppeleistä asioista. Pakastimen voi joskus joutua sulattamaan, ettei käy tällä tavalla. Pesukoneen hana pitää tarvittaessa korjata, tai muuten ei kunnian kukko laula. Vaatteiden pesun helpottamiseksi voi käyttää myös pesupalloa. Pesupalloon siis laitetaan sopiva määrä sitä pesuainetta ja sit se sujautetaan tänne sylinteriin sisälle, kun on aika pestä. Toisinaan lampustakin pitää vaihtaa valonlähteet. Valonlähteitä on saatavilla suhteellisen edullisin hinnoin. Sinun ei siis tarvitse soittaa mihinkään, jos valo menee hajalle. Jostain mä olin lukenut senkin, että näitä maitotelkkejä ei kannattaisi laittaa tähän niin kuin reunoille, mutta tää on kätevin mahdollinen säilytystapa. Vai pitäisikö mun tehdä näin? Joo, ja sit kaikki maidot valuu. Ei kiitos. Ei siinä vielä mitään, jos joku näistä asioista tulee yllätyksenä. Mutta jos ei edes niin kun halua tietää, jos ei niin kun ole mitään motivaatiota niin kun opiskella näitä asioita, niin sit pitäisi kyllä hälytyskellojen soida. Kaikkein pöljintä mun mielestä on se, että me niin kun jotenkin oletetaan, että nuoret jotenkin oppis näitä taitoja ihan automaattisesti, niin kuin vanhemmat sukupolvet. Vaikka ne pelaa pelejä 24/7. Tai facebookkaavat, tai viestittelevät WhatsAppissa tai niin poispäin. Kyllä, siellähän näitä asioita oppii erinomaisesti. Ei mitään ongelmaa. Ja sit ihmetellään, kun uudessa asunnossa ei olekaan huonekaluja. No, vitsi, mutta siis välillä vähän tuntuu siltä, että kun vanhemmat omaksuvat jonkun nuorten käyttämän palvelun, niin sitten nämä nuoret, niin ne alkaa paeta sitä palvelusta, että nyt mun mutsi on täällä, että nyt minä vittuun täältä. Se on tämmöistä niin kuin kissahiirileikkiä tässä somessa. Ja samalla meidän pitäisi jotenkin huolehtia siitä, että ne ei ihan heti menisi sinne mieron tielle. Se ongelma, miksi tätä ikinä voisi kutsuakaan, niin se on epidemia. Joskus musta jopa tuntuu, että tämä ihmiskunta tulee tuhoutumaan siihen, kun nämä
nuoremmat sukupolvet ei ajoissa opi semmoisia taitoja, mitä ne oikeasti tarttisi, että ne selviytyisi. Pitäisi niin kuin ruveta selkeämmin rajaamaan sitä, että millä on selviytymisen kannalta väliä. Tämmöinen tärkeä taito voi olla myös nettimaailmassa, mutta sekään ei automaattisesti mene niin. Ja peruskouluihin, yläasteelle oikeasti, palkatkaa lisää miesopettajia. Se yläasteen meininki on välillä niin kuin niin naurettava, että voi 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 voi. Sanoi Hemulli, kun putosi hattivattien tangosta. Yksi toinen uusavuttomuuteen liittyvä juttu, jos ihan niin kuin hyvin hyvin laajasti ajatellaan, niin se liittyy energian saanti- ja kulutussuhteeseen. Eli siihen, että saako energiaa enemmän kuin mitä sitä kuluu ja toisinpäin. Liikunnan opetuskin on nykynäkökulmasta niin juosten kustu, että mun ydinpointti on, että sä et vaan voi tukeutua yhteen pedagogiikkaan ja olettaa, että se kaikilla toimii ja sitten pakottaa kaikkia siihen samaan. Se on niin vittumaista kuin olla voi. Joo, jokainenhan osaa täydellisesti kantaa oman vastuun ihan yksivuotiaasta alkaen, että ei osaa. Ei lapsi voi vielä tietää kaikkea. Jonkun pitää se opettaa hänelle. Ja oli sitten kasvattajana, opettaja, vanhempi tai ihan mikä tahansa, niin motivaatio on se juttu. Sama pätee ihan yhtä lailla siinä, että oppivatko nuoret ajoissa sulattamaan pakastinta. Ja mun mielestä siis tietynlainen kypsyminen ja aikuistuminen ei ole ehkä niin paljon iästä kiinni kuin mitä me ollaan tähän asti ajateltu. Me vaan pidetään semmoisia narsistisia kriisejä niin kuin normaaleina sen sijaan, että me oikeasti opetettaisiin niin kuin sopivilla tavoilla. No siis totta kai sä voit 15-vuotiaana vielä ajatella, että no ei mun tarvitse osata käyttää pesukonetta ja sit parin sekunnin päästä sä ootkin jo parikymppinen ja oho. Ja jossain on jopa analysoitu, että lapset menettävät keskittymiskykyään älypuhelinten myötä. Puhumaan oppiminen hidastuu. Kaikki mallit tulee sitä yhdestä fucking ruudusta, että mä en ole nyt ehkä ihan tulessa, mutta kestäkää se. Joka tapauksessa sanottakoon, että tämä video oli ihan vaan lyhyt vuodatus laajalle levinneestä ilmiöstä, jota pitäisi hoitaa tavoilla, joista emme vielä tiedä oikeastaan mitään. Tai alamme tietää, mutta kehitys kestää aikansa. Mä nyt tähän hätään sanoisin, että uusia sovituksia kannattaa mielellään alkaa odottaa vasta ensi viikonloppuna, koska mua nyt myös kiinnostaa toi mun ratsastusvideo ja kaikki muu vastaava. Mutta näkemisiin ja oppimisiin.